Moro moro! Peter Rasmussen asiamiehistö Alfa Oystä. Me oltiin Santalan Oton kanssa ja meidän hallitusammattilaisten Klaus Greitholtzin ja Tero Ylösen kanssa vetämässä Tampereen kauppakamari aamiainen niin täällä Finlayson meetingsillä. Aiheena oli osakeyhtiön johdon vastuut ja velvoitteet. Tunnetko sä vastuusi osakeyhtiön päättäjänä? Ja mitäs meille jäi tästä aamusta käteen? Klaus, alkaa kysyä. Mutta ainakin ensimmäisenä semmoinen positiivinen drive ja innostus porukalla, että siellä ei saatu luotu sitä pelkoa, vaan enemmänkin ymmärrystä. Mikä hallituksessa on meidän palvelisuutena ja mistä pitää huolta? Ehkä voidaan käydä nopeasti yhteenvetona. Eli jos sinua pyydetään hallitukseen, perehdy siihen yhtiöön, muihin hallituksen jäseniin, kun teet siellä päätöksiä, toimi huolellisesti, hanki asianmukainen tieto ennen jokaista päätöstä ja kirjaa ne päätökset pöytäkirjaan. Jos hallituksessa ollaan tekemässä päätöstä, josta olet eri mieltä, vaadit tämä merkittäväksi siihen pöytäkirjaan myös. Okei, ja oliko Terolla vielä meidän muistilistaa lisättävää? No mä tykkäsin siitä, että yhdisteltiin se juridinen näkökulma ja käytännön kokemus ja peilattiin kahdesta kolmesta asiaa ja se on aina hyödyllistä. Eli vaikka maalattiin vähän näitä oikeudellisia riskejä taivaalle, niin sittenkin kun vaan saadaan kuukausittain riittävästi tietoa hallituksesta siitä, kuinka firmalla menee ja talousdataan on riittävä pääsy, niin ei ne riskit sittenkään sellaisia ole, että näitä luottamustehtäviä kannattaisi kiertää. Ei muuta kuin rohkeasti joukolla hallituksiin mukaan. Jos joku asia jäi vielä askarruttamaan, niin ettei meillä ollut sulle valmiita vastauksia, niin netistä löytyy meidän yhteystiedot www.alfaloo.com ja rohkeasti matalalla kynnyksellä soitelkaa vaikka Otolle ja mulle. Toivotetaan porukalle kaikille oikein hyvää syksyä. Moro! Ja moro!